Morjesta, tämä on Eeri Väkeväinen. Tällä videolla käsitellään nyt sijoittamista ja käsitellään nimenomaan sellaista aihetta, että mikä on uutisten vaikutus markkinaan, etenkin kun uutiset tulee loppuviikosta. Okei, nyt puhutaan sellaista aiheesta, että mikä on uutisten vaikutus markkinoihin. Ja tästä on aika paljon kiistelyä, että mikä niiden todellinen vaikutus on markkinaan. Esimerkiksi ajatellaan sillä tavalla, että joku yhteenliittyminen, sulautuminen yhtiöiden välillä on tapahtumassa. Ja tästä yleensä yhtiöt tietää ja ne, ketkä järjestelee sitä sulautumista. Ja siellä voi olla muutakin porukkaa, ketkä tietää tästä. No, se ei markkinoilla ole se tieto just silloin, kun tätä sulautumista hyvin todennäköisesti ollaan toteuttamassa. Aikaisemmin sitä ollaan toteuttamassa, suunnittelemassa niin edelleen. No, sitähän ei voi tietenkään julkistaa myöskään silloin. Mutta jos pidetään hyvin varmana esimerkiksi 6 kuukautta aikaisemmin sulautumista, että tällainen järjestely on tulossa, niin siellä ihmiset tietää tästä järjestelystä. Ja se aina aiheuttaa sitä, että markkinoille tulee uutisia eri aikaan. Ihmiset tietää asioista eri aikaan. Ja sen takia se, että esimerkiksi jos käsitellään ihan lyhkästä aikaväliä, niin kuin viikko, niin se, että milloin se uutinen tulee markkinoille. Mikä sen merkitys on. Esimerkiksi tässä antamassani esimerkissä se, että on pitkä aikaväli, 6 kuukautta, on tiedossa jo, että joku sulautuminen tulee. Ja tiedetään, että se on tosi hyvä juttu molempien firmojen kannalta. No, kurssi yleensä lähtee nousemaan sitten. Markkinoilla monesti ihmetellään sitten, ketkä ovat tietoisia tästä, että mitä siellä, mikä nostaa sitä kurssia. Ja vasta 6 kuukautta sen jälkeen ilmoitetaankin, tuleekin sulautuminen. Ja silloin selviää, että okei, tämän takia. No, tällä videolla nimenomaan nyt keskitytään siihen, että jos tulee yllättävämpi uutinen. Sellainen, mikä on ihan yhtäkkiä, ei pystynyt varautumaan. Sellaisiin uutisiin, miten markkina reagoi. Ja yleensä, jos me kuullaan joku täysin älytön juttu tai hyvinkin uudenlainen asia, niin me ei oikein tiedetä, mitä me varaudutaan siihen. Ja markkinoilla monesti näkee sellaista, että joku asia on ollut tiedossa jo pitkä aika, jopa kuukausia, mutta siihen ei ole reagoiduttu. Joten markkinalla on just se tilanne monesti, että se, että mikä asia vaikuttaa todellisuudessa siihen kurssiin, nousuun tai laskuun tai paikallaan pysymiseen, niin sitä ei oikein aina tiedä. Tai esimerkiksi viikkotasolla, jos tulee uutinen torstaina, mikä pitäisi todennäköisesti jotain osakekurssia nostaa. Ja tähän uutiseen keretään reagoimaan vielä perjantaina. Ellei perjantaina tapahtu jotain sellaista massiivista, minkä takia tätä uutista ei huomioida. No, jos tämä uutinen julkaistaan sitten perjantai päivästä. Ihmiset tuntien. Perjantai-päivä on aina vähän sellainen markkinoilla, että tuleeko se uutinen markkinoille just silleen sopivasti, silloin kun ihmiset on vielä työ päällä. Iltapäivä perjantaisi on monesti niin pörssissä kuin joka ikisellä markkinoillakin vähän sellainen, että ollaan jo varauduttu viikonloppuun. Ei tehdä mitään isoja suunnitelmia ja suunnanmuutoksia omassa strategiassa, sijoittamisen suhteen tai muutenkaan. Joten se ei välttämättä varsinkaan perjantai-iltapäivänä julkaistu uutinen vaikuta siihen markkinaan mitenkään. Mutta vasta maanantaina tai tiistaina se voi vaikuttaa. Ja tämä näkyy nimenomaan siinä. Monesti onkin sellainen pieni ajanjakso, milloin markkina ei ole kerennyt vielä reagoida tähän uutiseen. Sitten kun miettii perjantai-iltana tulleet uutiset tai lauantaina-iltana tulleet uutiset, niin markkina ei reagoi. Se välttämättä muista niitä. Se välttämättä markkinalla ei ajatella, että niitä olisi tapahtunut. Sunnuntai-uutiset kerkkee jo vähän vaikuttamaan, mitkä tulee sunnuntai-iltapäivästä. Nyt en puhu sellaista uutisista, mitkä on kaikkien lehtien etusivuilla, vaan sellaiset uutiset, mitkä on tärkeitä uutisia jotakin osaketta kohtaa, jotakin markkinakohtaa, mutta jotka ei saa sitä riittävää huomiota. Meidän pitää muistaa se, että viikonloppuna ihmiset yleensä ottaa vähän vapaammin. No, maanantaina tullut uutinen yleensä sitten, jos se tulee ihan maanantai-aamupäivästä, niin silloin on niitä
uutisia, mitkä on vaikuttanut loppuviikkoon, ja osa, mitkä on vaikuttanut viikonloppuun. Joten maanantainakaan se uutinen ei välttämättä saa sitä ihan sitä ansaitsemaansa julkisuutta just sillä hetkellä, vaan se tulee myöhässä se vaikutus. Se voi tulla tiistaina tai jopa keskiviikkona se vaikutus, mikä on tullut joku maanantainen jonkun uutinen. Okei, toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos tulee jotain kysyttävää, opinlakia.fi, sieltä mut tavoittaa. Kiitos, kun katsoit tämän video. Nähdäänkin sitten seuraavalla. Moro! See if you're the same.